kaikki, mikä kuuluu Suomeen, on minusta Suomen kulttuuri. Ja saamelaisuus kuuluu Suomen kulttuurina osaksi meitä. Paljonko voimme ottaa matkailijoita Suomeen kerralla? Anteeksi, mitä? Paljonko voimme ottaa matkailijoita Suomeen kerralla? Pitäisikö itsenäisyyspäivän vastaanotto järjestää joskus Pohjois-Suomessa, kyllä tai ei? Painetaanpa mieleen, eli kaikki muut äänestivät kyllä, Laura Huhtasaari äänesti ei. Miksi? Tämä ensin järjestää Porissa, sitten sen jälkeen tulee Pohjois-Suomi. Hyvä peruste. Laura Huhtasaari, salakuuntelu. Se oikeastaan liittyy tähän tiedustelulakiinkin, että tietysti sotilastiedustelu on eri asia kuin siviilitiedustelu, ja missä menee sitten yksilön oikeus tietää, että kuunnellaanko sinua tai onko sinua kuunneltu vai ei. Joten kuitenkin tämä yksilön suoja ja vapaus on hyvin tärkeä asia, joten tässä sitten haetaan sitä tasapainoa, että missä määrin yleinen turvallisuus menee tällaisen yksilön suojan ohi, että voidaanko sinua esimerkiksi salakuunnella, ja varsinkin, jos sinä et sitä tiedä. Ja se on nimenomaan puolustusase, ja sillä oli tarkoitus suojata strategisia pisteitä. Ja niissä tehtiin kolminkertaiset kartat, ja minkään näköistä riskiä siellä Suomessa ei ole näistä miinoista ollut. Joten kyllä meidän pitäisi ottaa tämä käyttöön, ja puolustusministeriöhän silloin vastusti sitä, että mennään siihen Ottawan sopimukseen mukaan, koska meidän kansalla ei ole varaa heikentää meidän puolustustamme. Eli nyt ymmärsin, että jos tänne tulee miehiä, jotka kenties olisi venäläisiä sotilaita, niin että jos he vaan sanoo rajalla asylum, niin meidän pitää sinisilmäisesti ottaa kaikki tänne vastaan. Ei tarvitse. Kyllähän sen takia meillä esimerkiksi on puolustusvoimat, että jos Venäjällä alkaa mellakat, niin me pysäytetään ne rajalle, ettei ne siirry tänne. Että kyllä tässä pitää järkeä käyttää, ja kyllä Suomi saa päättää, ketä tulee Suomen rajojen sisäpuolelle ja ketä ei tule. Eikä tämä turvapaikkajärjestelmä ole tarkoitettu massasiirtolaisuuteen. Kyllä varmasti niin kuin Yhdysvaltojen presidentti on yksi. Että meillähän on puolustusyhteistyösopimus Yhdysvaltojen kanssa, ja se on meille hyvin tärkeä kauppakumppani. Ja sitten mikäli vihollisuudet alkavat, niin totta kai toivomme, että saamme sitten sieltä myös sotilaallista selkärankaa. Mutta Putin on toinen. Meidän pitää tulla Venäjän kanssa toimeen. Ja Venäjän kaupasta saisimme nopeata kasvua nytkin, kun sitä saisimme vähän enemmän elävöitettyä. Mutta Trump on mielestäni tärkein johtava poliitikko liittyen Suomen turvallisuuteen ja kaupalliseen yhteistyöhön. No, sanoisin, että Putin ja Trump on molemmat aika lailla samalla viivalla. Riippuu vähän, että kummasta näkökulmasta me tätä asiaa katsotaan. Minä arvojohtaminen osioon. Ja sanoja taas alkaa tulla. Ja lyhyempiä vastauksia tällä kertaa, kiitos. Ja Kyllönen aloittaa. Sisu. Se on suomalainen perusominaisuus, joka on saanut lähtönsä Pohjois-Suomesta. Pekka Haavisto, luottamus. Luottamus politiikassa ja elämässä on tärkeä. Matti Vanhanen, vähemmistöt. Osa yhteiskuntaa. Täysivaltainen osa. Laura Huhtasaari, turvapaikka. Niin, kaikki ihmisoikeudet on aina sidottu valtioon. Ja jokaisen suomalaisen pitäisi kokea, että he ovat Suomessa turvassa. Ja turvapaikkajärjestelmää myös, mikä on tämmöinen kansainvälinen yhteisesti sovittu, niin sitä ei tule käyttää väärin, jotta se palvelee tarkoitustaan. Tulhaatainen, köyhyys. Köyhyys on totta tänä päivänä Suomessa. Se on ihmisille koettelemus, joka heikentää hänen omaa itsetuntoa, oman arvon tuntoa. Ja siitä syystä köyhyydestä pitää päästä irti. Paavo Väyrynen, naapuriapu. Erittäin tervetullutta. Hyvä, hyvä. Sauli Niinistö, elinkautinen. Se on käytännössä Suomessa tuollaista 12 ehkä vuotta. Niin se on. Se on kovin rangaistus. Nils Turvalds, vapaussota. Erittäin traaginen tapahtuma. Merja Kyllönen.
Ruotsissa tämä hashtag MeToo, eli seksuaalinen ahdistelu, nousi suureksi keskusteluaiheeksi, ei niinkään Suomessa. Oletteko itse törmännyt seksuaaliseen ahdisteluun? Ei minua kukaan uskalla ahdistella. Millainen ongelma se on politiikassa ja yhteiskunnan johtavilla paikoilla? No se on vaiettu ongelma. Se yleensä liittyy valtaan. Mutta se, että me käytetään sitä vallankäytön välineenä, niin tekee siitä todella irvokkaan asian. Tietysti pitää olla nollatoleranssi seksuaalisen häirinnän suhteen. Mutta ei ole politiikassa ongelma tämä? No en minä ole havainnut lähipiirissäni. Tuula Haatainen, onko politiikassa seksuaalinen häirintä on kaikkialla. Se on politiikassa, se on työpaikoilla, vapaa-ajalla. Tein tästä keskustelualoitteen eduskunnassa ja eduskunta keskusteli vielä joulun alla tämän aiheen läpi, vaikka meillä oli siellä kiireinen lainsäädäntöruuhka käynnissä. Ja tämä on ilmiö, joka on ihan oikeasti tasa-arvoon liittyvä, vallankäyttöön, alistamiseen liittyvä ongelma. Siellä, missä liikutte, niin esimiehen asemassa puuttua siihen, jos tämän asian ongelman nostaa ihminen esiin. Tähän on olemassa selkeät sävelet. Haatainen ja Kyllönen on kuvannut tätä ongelmaa hyvin, mutta kyllähän tämä on todellinen ongelma myöskin eduskunnassa. Me ollaan nähty tässä eduskunnan pikkujoulujen yhteydessä tällaista törkeätä käytöstä, ja en tiedä millä se tulee kuriin, Lex Hakkaraisella tai jollakin muulla. YK:ssa olen mukana sellaisessa kuin He for She. Siinä ideana on parantaa tyttöjen ja naisten asemaa nimenomaan kehitysmaissa erityisesti. Mutta entä jos Suomessa olisi vähän samanlainen systeemi, jossa miehet pannaan ikään kuin seuraamaan näitä jälkiä? Laura Huhtasaari, minkä toimivallan tai oikeuden ottaisitte hallitukselta pois itsellenne? Niin, no minähän olen sanonut, että presidentin valtaoikeuksia tulisi lisätä sillä tavalla, että presidentillä olisi oikeus hajottaa eduskunta. Eli tällä tavalla kasvattaisin presidentin valtaoikeuksia. Kuuluuko sellainen länsimaiseen demokratiaan? Kyllä se minusta kuuluu, ja Suomen kansa enemmistö haluaa, että presidentillä olisi enemmän valtaa. Ja johtajuuden salaisuus on luottamus, ja silloin kun presidentin vaaleissa ihmiset äänestävät ja se äänestysprosentti on todella korkea, niin he silloin luottavat tähän henkilöön ja varmasti presidentti käyttäisi tätä valtaansa hyvin harkiten, koska eihän se kuitenkaan ole itseisarvo, että siellä aina istutaan se 4 vuotta, jos tehdään esimerkiksi tosia huonoja kauppoja kuin Caruna tai jotain muita semmoisia, että kansan asiat eivät etene, niin silloin presidentti pystyy pistämään vaikka peli poikki tai neuvottelemaan, tai hänellä on tällainen, että hän voi luoda hieman painetta tai herättää keskustelua. Kyllä tämä on minusta aika uskomaton ajatus länsimäiseen demokratiaan liittyen. Kansa valitsee eduskunnan, eduskunta nimeää hallituksen, ja nyt haluttaisiin palata jonnekin tänne, voisi sanoa sinne Kekkosen ajan huonompiin käytäntöihin, josta ollaan päästy eroon. Suomi ei tarvitse sitä epävakautta, joka tästä Laura Huhtasaaren ehdotuksesta seuraisi. Ajatusoikeutta historiassa loppujen lopuksi aika vähän käytetty, mutta se, että se valtaoikeus on ollut presidentillä, sillä varmastikin oli osaltaan se vaikutus, että se lisäsi presidentin ikään kuin vallankäyttöä myös sisäpolitiikan kysymyksissä. Ei tällainen Caruna-kauppa, vaikka ei sitä kannattanutkaan, se ei missään tapauksessa ole asia, jossa presidentti lähtee katsomaan, että nyt eduskunta hajotetaan. Pitkäjänteisyyden kannalta kannatan nykyjärjestelmää, jossa pääministerin esitys tarvitaan, ja presidenttiä nykyäänkin lopulta päättää sitten hajottamisesta. Huhtasaari, miten vastaatte? Tästähän on nyt keskusteltu julkisuudessa, että kun pääministerille tuli se valta, niin siihen on moni ottanut kantaa, että siihen tuli ikään kuin valtatyhjiö, koska pääministeri joutuu koko ajan siinä luovimaan eri puolueiden välisiä ristiriitoja. Ja sen takia sitä oikein tiedä, että kenellä se valta sitten loppupeleissä on. Eikä kukaan muu aikaisemmista presidentistä kuin Kekkonen käyttänyt tätä asiaa väärin. Joten kyllä meillä pitää, jos me luotamme presidenttiin, niin me luotamme hänen kykynsä myös tehdä arvion. Niin, minä haluaisin säilyttää tasavallan presidentin nykyiset muodolliset valtaoikeudet, mutta käytännön tasolla minun mielestäni pitäisi presidentillä olla hallituksen muodostamisen yhteydessä enemmän sanavaltaa kuin esimerkiksi vuonna 2011. Meillä käytiin silloin aivan
käsittämättömät hallitusneuvottelut. Ja semmoinen tulkinta, joka silloin oli ja on ollut ehkä vähän muutenkin joidenkin mielessä, että suurimman eduskuntapuolueen puheenjohtajalla on oikeus tehdä mikä tahansa hallitus, jonka hän saa suinkin aikaa. Tämä ei ole oikea tapa, vaan tasavallan presidentin pitää voida olla keskustelussa mukana turvaamassa, että nopeasti saadaan hallitus, joka vastaa suoritettujen eduskuntavaalien tulosta. 2011han näin ei tapahtunut. Matti Vanhanen, miten asetatte sananvapauden rajat? Sananvapaus on meillä perusoikeus ja sitä pitää kunnioittaa. Myös kansainvälisessä politiikassa Suomen pitää kuulua niiden maiden joukkoon, jotka ovat sananvapautta vaalimassa myös muualla maailmassa. Sitten on erikseen rajoitettu joitakin, niin kuin tässä nyt tässä viestikoelaitokseen liittyvässä uutisoinnissa on tullut hyvin tunnetuksi. Meillä on lainsäädäntöä, joka joiltakin osiltaan kieltää edes käytettävissä olevan tiedon levittämisen. Meillä on myöskin rikoslaissa selviä säännöksiä siitä, että minkälainen käyttäytyminen on rangaistava. Rasismi tai törkeät kunnialoukkaukset, tavallisetkin kunnialoukkaukset, ei voi toista ihmistä loukata valheella ainakaan, noin vain. Ja minä en kyllä pidä sananvapauden sisältävän oikeutta tehdä rikoksia. Laura Huhtasaari, lyhyt kommentti tähän. Sananvapaus on asia, että jos meillä ei ole sananvapautta, niin meillä ei ole mitään muitakaan vapauksia, ja niitä voidaan rajoittaa hyvin mielivaltaisesti. Meillä pitää olla rajat kuitenkin, koska kynä on miekkaa mahtavampi. Laiton uhkaus on ehdottomasti pidettävä laissa, myös kunnianloukkaus, ja sitten se törkeä kiihottaminen kansanryhmän vastaan, eli väkivaltaan kiihottaminen. Mutta tämä kokonaisuudessaan tämä kiihottaminen kansanryhmän vastaan, kun se on se pelkkä kiihottaminen, niin se on jo niin tulkinnanvarainen, että sekin on jo politisoitunut, valitettavasti. Ja sitten meillä on Saksassa, meillä on Euroopassa lähtenyt nyt tämmöinen väärä suunta, eli on lähdetty rajoittamaan sananvapautta. Tämmöinen Tehmo DDR-laki on nyt Saksassa mennyt läpi, että siellä someyhtiöt voivat saada kymmenien miljoonien korvausvaatimuksia, jos he eivät heti poista niitä mielipiteitä. Ja sieltä lähinnä nyt sitten mielivaltaisesti vihapuhetta poistetaan. Joku parodiatilikin poistettiin. Niin tämä Saksan tapaus. Saksan tapaus on äärimmäisen mielenkiintoinen, mutta mä olen aika vakuuttunut, että tämä saksalainen tapa ehkä oli vähän liian jyrkkä, mutta me joudumme kuitenkin päättelemään tulevaisuudessa, että millä oikeudella me voidaan poistaa tällaista. Hyvä. Ja nyt otetaan taas laput käteen viimeistä kertaa tässä tentissä. Julkistaisitteko kattavat terveystietonne kerran vuodessa, kyllä vai ei? Is this crack? Or is this crack? This gotta be crack. No, that's not crack. Whoa. Is this crack? This gotta be fucking crack. Nope, I'm picking cotton. Must be slavery again.